Elämän musiikin yhdistykset. Huomio! Tiesittekö, että Elmufest 3 järjestetään helmikuussa Seinäjoen rytmikorjaamolla Mars-tapahtuman yhteydessä? Ja että Roudnes etsii 4 tuoretta ja innostavaa yhtyettä esiintymään tapahtumaansa? Nyt näytän, kuinka me Elmut toimimme. Valitsemme alueeltamme sen bändin, joka saa juuri meidät innostumaan. Itse innostuin tästä! Seuraavaksi laitamme CD-musiikkinäytteen kuoreen ja saattelemme paketin kirjeellä, jossa on bändin myyntipuhe ja oleelliset tiedot. Ja muista, että musiikkinäytteiden tulee olla perillä alla olevassa osoitteessa viimeistään 30.11. mennessä. Ja pistä pyhä puku päälle, sillä tilaisuudessa saattaa olla levyyhtiön tätejä ja seti. Go, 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 go